Ja tervetuloa seuraamaan mun aamurutiineja. Ja on nyt 9 illalla, niin mä menen nukkumaan ja nähdään sitten aamulla sen aamurutiinivideon parissa. Huomenta! Katie, nyt ylös ja ulos ja lenkille. Taas kerran. Siis herätyskello on ikinä sujaa. Moi äiti. Huomenta. Etkö taaskaan ollut laittanut sitä herätyskelloa päälle? Se ei saa jatkua näin. Että mun pitää joka aamu herätä samaan aikaan kuin sinä, kun sun pitää lähteä kouluun. Joo, mä tiedän. Anteeksi. Mä syön tossa nopea jotain. Nyt lähden kouluun. Moi moi. Muistitko tehdä kaikki läksyt tälle päivälle? Joo, muistin. Moi moi. Seuraavana pysäkkinä koulu. Next stop is school. Sitten kouluun. Siis niinku vihreä mä sain näin Gois Plutonin aurinkolasit. Oh, nice. Arvaa mitä mä sain ne viime viikonloppuna. No, mä sain siis tän mukin, tän uuden ihanan hatun. Oh my god, tosi hieno. Rebekka. Voi apua. Katie, mitä tapahtuu taas kerran? Rebekka pyörtyy lattialle tai maahan tuohtumaan. Okei, mä tuun, missä se on. Tuossa se vaan piarti. Tälleen vaan. Apua. Voi apua. Nyt me ei voida mennä kouluun, vaan meidän pitää nyt yrittää virvoittaa. Hei, mä menen hakemaan vettä. Tuun kohta. Mulla on juomistauko. Oikeesti. Paitsi pitää herran rovahtia Rebekka. Noniin, tässä olisi tää vesi. Noniin. Ja. Rebekka. Se on näin märkä. Hyi. Juu, missä mä oon? Ketä te ootte? Kuka mä oon? Apua. Aina mun ropussa. Pahan äkkiä. Rebekka, onks kaikki ihan hyvin? Kuka on Rebekka? Et sä tiedä, että sun nimi on Rebekka? Voi Jukran pujut. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Mitä? Onks kaikki ihan hyvin? Sofia?
Joo, on ihan hyvin. Ihan ok. Mitä on käynyt? Miksi et tule luokkaan tunnille? Kaikki muut ovat jo katsoneet tämän viikon Plörpöpuukiket. Ei! Katsottiinko me Plörköpuukisia? Kyllä vain katsoimme. Odottelimme teitä. Siis mä kerroin, että mä oon saanut just pukkilta tämän hatun. Wow, onpa hieno. No niin, ja sitten Rebekka pyörtyi ja nyt se ei muista kuka se on ja keitä me ollaan ja kaikkea tuommoista. Ja nyt me kaadettiin se päälle vettä ja nyt se on ihan märkä ja nyt me kuivatellaan sitä ja tätä maata muutenkin ja noin. Ai jaha, sillä tavalla. Rebekka! Minäkö olen Rebekka? Ai jaa, hauskaa. Voi ei. Rebekka! Mitä? Nyt sinä menet terveydenhoitajan luo. Istuuduppa siihen. Minä istuudun tähän. Niin. Eli, mitä tarkalleen ottaen tapahtui? Puhutko sinä minulle? Kyllä vain. En tiedä, mitä tapahtui. Yhtäkkiä meni vain pimeäksi. Jaha. No niin, muistatko mitään muuta? Nyt me tarvitsemme silminnäkijöiden tietoa. Hei, voisitteko te tulla pikaisesti tänne terveydenhoitajan huoneeseen? Kiitos! No niin, me tarvitsemme siis silminnäkijöiden apua. Eli nyt sinä saat kertoa, että mitä kaiken kaikkiaan tapahtui. Näitkö koko tilanteen? Joo, kyllä mä näin. Näin. Mitä muuta tapahtui? Tai kerro koko asia alusta loppuun. Ok. Eli, siis mä olin kertomassa, että sain pukkilta uuden hatun. Se oli se oranssi. Sitten Rebekka pyörtyi ja sen jälkeen se ei muistanut kuka hän on ja ketä me ollaan ja eikä mitään muutakaan. Ai, voi ei. Joo, niin nyt se ei muista enää yhtään mitään. Ai, voi ei. No? Joo, no mä kirjaan ylös. No niin. Ai, saatte nyt lähteä kotiin. Hei. Okei, moi moi. Rebekka, nyt. Voi ei. Kaikki meni miten suunniteltiin. Pitääpä soittaa vielä pikaisesti Nikolle. Moi.